Morjesta taas. Nyt olisi tänään tarkoitus tehdä tommonen ruska-ajelu täällä Heinolan ympäristössä. Ja lähtöpaikaksi valitsin nyt tän Heinolan Siltasaaren. Tuli vähän tänne sivummalle, niin ei häiritä ketään. Tosiaan nyt sitten tarkoitus heittää tommonen ruska-ajo. Reitti on semmonen rapiat 100 kilometrinen ja tossa on vähän evästäkin matkassa sitten jo. Ja jaha, siellä meillä näyttää olevan jonkin sortin sorsia sitten tuolla. Syksyiset maisemathan meillä täällä on. Alla on taas toi meetin luottoratsu. Elikkä Fitnurdin Rumple sähköläski. Ja tarkoitus vähän kokeilla tässä samalla nyt tänään, niin että miten pitkälle tommosessa tourissa riittää sitten potkua, niin eihän siinä. En mä nyt oikein tiedä, jaksanko mä nyt tässä hirveästi mitään lätistä, että liukasta varmaan on, lehtiä on joka paikka täynnä ja ihan kaikkia paikkoja ei näe ja näin, niin ja niin kun näkyy, niin koko ajan tulee lehtiä lisää sitten. Mut joo, lähdetään me kattoo vähän mitä tuolta löytyy, niin kiva kun tulit mukaan. Honey, put your phone down. I know you've been hurting. This spiral's a lonely road. Take my hand and listen. Maybe one day you'll cross paths and you both got new perfumes and the life you Vaijerin kanssa oli alkuviikosta vähän ongelmia ja tossa nyt pari päivää sitten projektin korjausta ja eihän siinä mitään, kaikki tuli säädettyä ja nyt sitten vaihteet takkua melkein joka suuntaan, niin tulee pitkä päivä. Voin luvata. Mutta ei anneta sen haitata, että nautitaan joka tapauksessa niin syksyisestä päivästä. Terveisiä taas sitten Koudan Pekalle niin monessa muussakin videossa. Että piti olla pilvetön taivas ja auringonpaiste, niin voin sanoa, että piip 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 ja ei täällä kyllä ole aurinkoa näkynyt. Taas se silloin pilkahtaa, kun tuolla Heinolla Siltasaaressa oltiin. Niin no, ihan perussetti. Positiivista sentään se, ettei saada räntää ja niin edelleen. Noniin, eli me tultiin tuolta noin ja sen verran ollaan tutuuspaikoissa, että tonne noin, niin sinne jatkuu sitten juustopolku, eli juustopolku menee tuolla, siitä pääsis takaisin. Tuolta itse asiassa taitaa kyltistä vähän jotain ehkä saada selvääkin. Me tultiin nyt tällä kertaa tuolta noin ja jatketaan tätä juustopolun loppupuolta sitten tonne Vuolenkosken koululle ja siitä sitten sinne Rantamestalle ja siitä lähdetään sitten oikeastaan sellaisiin reitteihin joksiku aikaa, ettei ole ikinä tullut ajeltua, niin se on ihan niinku yes. Mut joo, mä jatkan tästä tuonne päin. Joo, nyt ollaan sitten Vuolenkoskella, eli ensimmäinen taukopaikka olisi täällä näin. Aika hiljasta verrattuna kesää, kun ajatellut pari venettä tuolla vielä on
näköjään rannalla ja näin. Tehdään siinä. Ruvetaan myö sitten vähän safkailemaan. Tuolla kauppakin löytyy. Tää oli oliko sitä T-marketti tai joku vastaava, niin tehdään siinä vähän murkinaa ja sit jatketaan. Nyt ollaan 5 kilometriä tultu Vuolenkoskelta. Käännettiin kanavatielle. Katsotaan kun täällä tullaan suoraan oikoen, niin kuin just koulukirjassa opetetaan. Jännäköstä on meillä. Eli täällä on tää kanava nyt sitten. Ja näin, niin otetaan teitä vähän niin jätte työkkiin, missä myö ollaan. Otetaan teidät siitä. No. Elikkä tosiaan ton näköistä kanavaahan tässä meneepi sitten molempiin suuntiin. Eli onko tää nyt Vuolenkosken kanava vai mikä tän virallinen nimi on. Niin tämmönen hässäkkä täällä. Jotain positiivista, kun suurin osa lehdistä on tippunut, niin näki kyllä tuo järvekin tosi kivasti. Tuo on varmaan sellainen, että kesällä sit ei hirveästi näe. Se on tuolla puitteen ja muun sitten takana piilosta. Niin kun lehdet peittää ton näkyvyyden kokonaan. Katsotaan mitä täällä on taas vähän hakkautunut. Niin. Joo, sellainen 40 nyt tultu. Ja loput on siellä. Tosiaan trailmappi näytti 116. Ja eikä siinä yli 1/3 on nyt napsittu ja tuossa vähän sen leivän tosiaan tuossa Vuolenkoskella ja siinä on muuten hauska pikkutönä. Ja miten näkyy, siellä on muuten varmaan saunapala. Vois vaikka ollakin. Niin tosiaan Vuolenkoskella sen leivän ja lähi siitä tulee ja tähän mä olisin tullut 5-6 kilometriä, niin oli pakko heittää vähän makeeta naamaa. Tuli jotenkin semmonen niin höntti siitä pelkästä leivästä ja näin. Mut joo, yli 1/3 ollaan tultu ja ei tässä silleen mitään ihmeellistä. Erittäin hieno ilma. Yhdessä vaiheessa kun vähän paisti jo enemmän aurinko, niin siinä oli jo vähän niinku lämminkin. Ja nyt taas sit tässä ollaan täällä varjossa ja mennään vähän vauhdittomia alamäkeen, niin
Tää alkaa olla aika kauhean. Mut joo, tässä myö jatketaan. Tuonne päin myö mennään, tuonne päin auto. Nyt on kyllä maalaismaisemaa niinku ihan tötterötana. Aurinkokin vähän tossa meitä helliipi. No, täällä haisee maaseutu. Tätä lähdettiin hakemaan. Ihan joka paikassa tää ei onnistu, mutta täällä näyttäisi olevan. Jep. Nyt on tarmaakkia sitten tarjolla. Tarmakkia. Toivotaan, ettei ole hirveästi pakkasen puolella enää täällä nää varjopaikat. On meinaa muuten turvallaan. Näköhän me tullaan Kouvolan tielle. Tullaan me. Jep. Joo, 46 on näköjään tuo Kouvolan tie, mitä yritin muistaa. 54 taitaa mennä Riihimäkeen itse asiassa. Katsotaan minkälainen taidon näyte täältä tulee. Täällä oli kaatunut hirvi näköjään, eli peijaiset heillä tiedossa. No joo, kyllähän tässä, no nyt on 46 kilometriä tultu. Ja no tienpinta on tän näköistä. Että on ihan tätä perussäästösoraa nyt sitten kohtuu niljakkaa olosta. Ja no ei siinä, en mä sen takia pysähtynyt nyt tähän näin, että mä olisin niinku sitä ihmetellyt. Se on mitä se on. Mut se mitä mä tähän nyt jäin sitten, niin on se, että kun mä lähdin vähän niinku ruuskapyöräilemään, niin tämä on se mitä mä nyt sitten jäin tähän ihmettelemään. On se nätti. Unohtakaa tuo puhelinlinja tai sähkölinja, mikä menee tuolla. Semmoinen. Oli ihan pakko pysähtyä. Itse asiassa nyt käännytään sitten tuolta noin. Jos lähdetään tonne päin, niin mennään suoraan sitten sinne Voikoski Heinola tielle. Mutta me käännytään tosta kohta tonne oikealle. Ja sitten jossain tuolla kaukaisuudessa, niin siellä hämöttää sitten se Ahvenisto ja Sonnanen, tai Sontanen niin kuin mä sitä kutsun. No sleep, my veins run dry, I'm empty. I can't see, I'm blinded by this concrete. Without you, 'cause I just wanted you. Tuossa oli semmonen paikka, että tosiaan näytti, että mennään oikealle, lähdin sinne 1,5 kilometriä ajeli. Ja se on niemen kärki, missä tie jatkuu tasan yhteen suuntaan takaisin päin. Mietin pitkään, kun tonne käännyin, että näinköhän nyt ihan oikeesti ollaan sinne menossa. Ei pitäisi mitään kärrypolkua olla tällä reitillä. Ja tää tarjoili nyt sitten vähän erikoisen. Ei sinänsä
näillä mennään. Tässä välillä luottaa itteensäkin, eikä täällä on ollut tanssit. Hello. Joo, sellaista. Katsotaan mikä tää sit meille seuraavaksi tarjoilee. Tiedä näkyykö kuvassa, mut se jotenkin luulee, että se tulee tuolta. Pitää ihan himas katsoa kartasta. Olispa vähän käännät, et näkyy paremmin. Mä tiedän luuleeko se, että se oikeesti tulee tuolta jostain. Tää meneekö tuolla joku vanha tie, sen takia se ajatti tonne niemen kärkeen tai jonnekin. En osaa sanoa mikä juttu on. Mut jatketaan myös eteenpäin. Tästä pitäisi joka tapauksessa nyt kääntyä. Käännystä. Toivotaan, että löydetään se ahvenista. Kyllä joku tie tulee, mutta varmaan jo poikki tuolta jostain. Ei voittoa siinä. Sen verran linjaukset muuttunut, että pitää merkata se poikki olevaksi se pätkä jos onnistuu niin tuolta Rail Mapissa, niin ei tarvitse kenenkään muun käydä siellä. Se ei varmaan mikään hirmunen pätkä on ollut tosta metän läpi, mutta se on jännä, kun Karminikin oli sitä mieltä, että käydään kääntymässä, tullaan takas. Ilmestyhän sen oli piirtänyt, että siellä on joku härdeli tuolla niemen kädessä. Että nyt nässä, mikä tuossa oikealla on, niin siellä me käytiin. No jep. Tästä me jatketaan. Cold January, up before dawn, down to the Knox mine we've been digging on. Noah the lion sits up on a hill in a gold-plated mansion with pockets to fill, and we're underground, 300 feet down, and it feels like we're digging our grave. Don't go down the mines, heed the words that I tell you. It'll cost you your life, and it's damp and dark too. Heard people talking about the rivers full of pain. They got us digging too close to the bank. The money and guilt, heed the words that I tell you. It'll cost you your life, and it's damp and dark too. The river is wide, and it gets ever closer. Each hammer strike, don't go down the mines. Yes, Mama was right, don't go down the mines. No niin, nyt olette teki kanavalla. Sen näkee akku rupeaa olemaan loppu. Joo, niin tossa tosiaan puhuin, että ihan
kiva reitti ollut. Ja ei oo mikään överi kuuma tullut, mutta ei oo tullut kylmäkään, kun on kuorivehkeet päällä nyt. Niin aika pienillä alusvaatteilla mennyt. Et tossa on päälläni Airbase ja Merinovillainen aluspaita, niin on ainoa mitä on tässä alla tän takin lisäksi. Ja no kaulassa on sitten kans Merinovillainen suoja. Et ei oo mitään windstoppereita, en viittinyt ottaa, kun täällä on kuitenkin sen verran lämpöstä lupaa sitä. En tiedä kyllä sitä paljon täällä nyt oikeesti on, mutta täytyy sanoa, että aika kuiva toi akku rupee olemaan. Et saa niinku jo vilkuttaa, ei vieläkään tappanut itteensä. 79 tulee täyteen. Et meni se överiksi siitä mitä mä mietin. Et 75 mietin kotona. Tietysti satkuuhan se pitäisi mennä. Siinä on se joku logiikka, kun mietitään, että toi touri, millä nyt tulee ajettua. Toki nyt tuolla tuli käytetty ihan suruttanut kaikkea muitakin. No, hyvis kulaa kuitenkin. Lähinnähän tässä on myös sellainen testi, että voi tavallaan testata, että mitä esimerkiksi toi touri tekee nyt. Siellä on joku laittanut oikein, hitto kun ei mitään mihin vois kerätä. Täällä on, no siellä on taas yksi. Täällä on varmaan ollut joku 10-15 kaljatölkkiä ympäriinsä. Niin tosiaan. Nyt rupee vähän. Joutuuko tässä kohta laittamaan lisää päälle kuitenkin. Tähän mä olin sanomassa. Niin, et tietää, että mihin tuolla voi niinku tavallaan tuolla tourilla vetää sitten, että jos perässä on kärry tai joku. Se on kiva tietää. Kelirikko. Jep. Täällä on Timosen päällä. Näköjään virhe tuolla reitilläkin, että se käy tuolla ladossa. Pisto. No, siellä vois vaikka käydäkin, mutta se oli vähän turha se 3 kilometrin ylimääräinen. Niin se muuten varmaan verottaa nyt sitä, että me ei olla vielä tuolla. Toivotaan, ettei tää nyt mene sekasin tää meidän navigaattori tästä, kun me ei käyty tuolla. Ei. 2,2 Pärnämäen tie. Olisiko se ollut Pärnämäen tie se, mistä lähdetään, mikä tulee sinne Ahvennistoon ja lähdetään jo kotiin päin. En muista. No niin. Se on nyt lähdetty kotia päin. 39 näytti kyltti tossa. Heinolaa. Ekaa kertaa näky meinaa Heinola. Voikoskelle olisi ollut lyhyempi matka. Se oli joku 30, mitä sinne oli. Mut se mikä tässä on, niin se on meikäläisellä vielä sinne ruokapaikalle niin 10 kilometrin polkemmin. Ja no joo. Vähän on tullut ylimääräistä. Ei riitä 116 nyt tälle päivälle.
Akku tos kitkuttelee vielä, et tietysti jos mä sen vaihtaisin nyt, niin pääsisin vähän helpommin, mut tulee vähän sitten pustua tää testi tässä, niin joo, semmonen kymmenkunta ruokapaikalle, niin katsellaan siellä lisää. No niin, joo. Tässä nyt ollaan heti tien poskessa. Ei pystynyt enää sitten jatkaa. 83 kilometriä tultu ja pistin tosta Trangian tulille. Hommasin tämmösen matkapullon, mihin saa polttoainetta. Ja Trangia on tämmönen, tää niinku Trangia Miniksi. Eli tässä tulee tämmönen paistinpannu-oloinen juttu ja sit tulee toi tämmönen pien kattilan tapainen. Mä oon käyttänyt Primuksen juttua tossa noin, niin mun mielestä se on semmonen kivempi tohon noin. Toki varmaan niinku tälläkin nyt taas samalla tavalla tekee. Ja kannemaati, tää on joku Wannabe Trangian kahva sitten. Tää on yleensä mun mukana, että tällä saa niinku paremmin tän sitten tästä näin. Niin. Mut semmoista tosiaan, vähän levittelin kamoja nyt tossa noin. Niin. Vähän samalla niin kevyt toppatakki, kaikkea tollasta noin nyt sitten päälle. Et sen verran vilakan tuntunen tää olotila tässä puskassa. Tämähän on hienosti fillariparkissa niin kuin näkyy. Se on just siinä mihin voimat riitti. Mut joo, siinä mä rupeen tosta tekee safkaa, niin syön ja juon kahveita, kato ohikulkijoita. Ja varmaan ihmettelee, että mikähän hemmetin pösilö tossa on, mutta sehän ei ole minun ongelma. Leiri on kasassa, niin tai ruokapaikka, niin se on pääasia. No niin, täällä jo pikkuhiljaa rupeaa jotain tapahtua. Eihän tuo maailman nopein oo, että tässä tulee pakostikin pitkä tauko, vähän saa levätä ja tonne tarvitaan vähän vettä, loppuun veteen sekoitellaan. Mulla on tossa vähän chuffetta, niin saadaan sitten tänne Kimeen ja Samittiin sitten vähän täytettä. Joo, erittäin viihtyisä tämmönen. Tää on varmaan, en mä tiedä, onko tää joku metsätie pisto tai ei tuolla mitään aina kaasutusta ole. Mut kovia ne on tästä kulkemaan, että semmonen, tosiaan semmonen, mitä mä nyt sanoisin, 40, niin kuin tossa nyt varmaan tuli jo sanottuukin, 39 about himoa ja nyt on akun vaihoin. Ei jaksa sitä enää sitä taapertamista, että se oli semmonen 85 pyöreästi, niin pidetään nyt, että se on semmonen, minkä nyt ainakin pääsee. Ja näin. Mut kohta saas olla sellaista vettä meillä tossa noin, että pääsis syömään. Laittaa ainakin muhimaan ton Tactical Foodpackin, että ois ihan jees. Mut joo, tästä me jatketaan taas. No niin, ruokatauko pidetty ja ilma hämärtyy. Vähän mieli parantunut siitä, kun totta kai kun vähän chufetta ja safkaa saa, niin pikkasen keräili jo noita kamoja, et kasaa samalla, et ei enää jaksanut rintavaljaita pitää ja näin, niin
Tosta on näköjään ohi tulee näitä volkkareita, niin ne on pahoja. Ei oo mitään tolkkuu tossa ajamisessa. No joo, tietysti tässä vois itekin keskittyä enemmän tähän ajamiseen, ja näillä ihmisillä on varmaan oikeesti vähän hankala hahmottaa, että täällä on joku sekopää fillarin kanssa. Mut joo, parempi mieli tässä näin, ja tästä pitäis hetkinen. Kato perhana, ketturilta on tässä. Alright. Mielenkiintoista. Eli mä oon ihan periaatteessa mä oon jo Sontasella. Mä luulen, että mulla on 10 kilometriä Sonnasella. What? No jepa. Kyllä tää nyt sit ihan niin hirveä tilanne on vielä. Sontaselta niin menee varmaan joku, no en tiedä meneekö edes 10 kilometriä. Niin käännytään sitten tonne hiekkateille taas. Saa nähdä minkälainen kokemus se on pimeällä. Mä luulen, että Sontanen on tässä näin. Uskokaa tai älkää, niin kyllä se Sontanen siinä on. No ei ihan huonosti. Meinasin, että on vielä 10 jäljellä ja ihmettelen, miten hemmetis voi olla. Joo. Eihän siitä. Jatketaan myös tästä näin. Niin tästä varmaan semmonen pari tuntia jo. Tätä hiekkatietä en nyt muista ihan miten pitkään on. Tähän näyttää taas tää navigaattorin U-käännös. Ihan jeppistä jee. Joo. Siellä tosiaan Sontanen ja Heinolan rajojen sisäpuolellakin ollaan jo. Mä jatkan tästä näin. Mä heitän teille vaikka jotain tällaista kuvaa välillä. En jaksanut tosiaan enää mitään mikrofoneja tai rintavaljata laitella. Söin, niin jätin tän kevyt toppatakin tähän päälle. No ihan kuoritakki oli vähän sitä mieltä, että herra on hikoillut. No mukavampi tää loppumatka, ja tosiaan tossa Akkatessa niin kuin taas tulla jo sanottuukin, niin tuli akku vaihdettu. Joo, eihän tässä. Raihailen vähän Sontasen maisemia ja jatkan matkaa. Sitten olisi pitänyt kääntyä tonne hiekkatielle, mutta tie on poikki ja on vissiin jonkunlainen remontti tai jotain, niin joutuu nyt sitten fiilistelee tätä perinteistä tarmakkia sitten. Pitää nyt toivoa, että ensi kesänä sais on auki, niin pääsis kattoo minkälainen tää loppureitti on sit ollut. Vähän semmonen damn. What can you do? Tuossa tuli vähän aika sitten satku täyteen, et ei tästä nyt enää mikään paha oo.
paha oo sitten. Jonkun verran mökkeilijöitä tässä nyt tässä bitumitiellä joo. Taas taitaa joku tulla tuolta. No niin. Yllättävän hyvin ne tälleen pimeällä menee. Paljon varovaisemmin kuin valosan aikaa, että kyllä ne antaa tilaa ihan kunnolla. Jep. No ei siinä. Mä tiedän nyt. En oo varma, että tuleeko tästä nyt enää mitään jatkoa tästä lopusta, kun toi kerran toi. Tää nyt menee tähän asfalttitieksi. No joo. Eihän siinä. Katellaan. Reissu meni ihan ok. Ne mitä siinä lähdettiin niinku hakemaan, niin oli just se, että miten pitkälle tuolla Tour-avustuksella nyt niinku pääsee. Ja kyllä se sinne tosiaan lähelle niinku 90 meni, vaikka tuolla tosiaan alkumatkasta niin tuli käytettyä muitakin avustuksia kuin pelkkää tuuria. Kama oli jonkun verran mukana kuvauskaluston lisäksi ja tosiaan niin kuin nyt tuossa videossa näkyykin, niin kokeilin dronen ohjaimen telinettä tuossa kanssa, eli koko matkan oli oikeastaan ohjaan sitten kiinni tuossa tangossa ja oikeastaan tuossa loppumatkasta en kuvannut enää mitään, koska mitäpä tuolla nyt pimeässä enää niin kuin kuvaillaan, että lenkin kokonaispituus oli semmoinen 119 kilometriä ja aikaa meni joku 8 tuntia kaikkinensa pysähyksineen ja muuten, niin mutta ihan hyvä lenkki, tarkoitus vetää toi lenkki joka tapauksessa tossa vielä sitten nyt tulevana kesänä niin sitten uudestaan ja käydä tsekkailemassa, että jotain jos nyt haluaa miettiä mitä tuosta nyt reissusta oppi, niin ainakin sen, että ei nyt ehkä kannata jättää sitä niin kuin tonne loppupuolelle sitä kunnon syömistä, että olisi voinut syödä ihan reilusti aikaisemmin, niin ehkä olisi ollut mukavampi tuo koko reissu. Mutta joo, hei, kiva, jos tsekkasit tähän asti, pysyit kanavalla, niin kiitti, heitä peukkuu, ja oikeastaan nähdään seuraavalla videolla. Se on moro!